Ja täällä taas ollaan pelaamassa tätä. Tää mie kaadoi. Mitä se on? Juitsi kaataa jota. Joo, tämän näköistä hyppyä alaspäin. No, nyt sä pyörät mennään! Ei, mä oon siinä! Tää on helppo. Mä oon siinä inventori. Paino E-tä, koska ei tai liiku enää. Au. Tää ei oo niin helppo, siellä on koplaa sinne veden alla. Tää on helppo. No kun siis, ei mä nyt ajatella, että tää mobiitekijä olisi tommonen kusipää. Ai sen äskeisen kentän jälkeen sä et ajatella, että se on kusipää. Okei, hyppää vasemmalle ylös. Ai tähän. Just siihen. Juuri siihen. Joo. Mä en oo menos tonne. Kai tässä on sama. Kai tässä on sama, kos... Nää on stones läpi. Kato sit seuraava on cobblestonea ja sitten on taas läpi. Oh my god, tää jatkaa ihan kusipää. Mä ymmärrän nyt, miksi tää kenttä on helppo. Mm. Noni, mä pääsin, mä ootan sua täällä nää. Juu, ei. Siinä on vaan yksi rivi ainoastaan tuota. Joo niin joo, mut arvaa vaan osuis mä siihen yhteen riviin. Totta kai, sä oot Juichi. Mä oon paras osumaan cobblestoneen. Tai näköjään tää redstoneenkin osuminen toimii ihan niinku et... Se on sun lahja, se on se sun taito mitä sä oot niinku hakenut pitkän aikaa. Joo, sä oot mä oon kehittänyt sitä kaikki 19 vuotta mitä mä oon ollut olemassa. Mm-mm. Pääsit sä siellä? No mä melkein osuin siihen veteen. Koittais tulla, ei se nyt niin vaikea. Oli vähän lähellä toi kople. Ja sitten hyppäät siinä. Hyvä. Juuri niin. Niin siellä menit, minä painoin sitä nappia. Oi voi. Voi jumala, just do it! Just! Tom! Reunoihin! Mut mihin niistä? No ei ainakaan tänne! Osuin reunaan, mut... Sattu. Tää ei oo niin vaikea. Ei tää oo, mut se, että milloin sä osut siihen oikeeseen kohtaan siellä alhaalla. Onko se koplea alla? On. Siinä on koplea alla. Siellä on tyyli jossain joku yksi blokki, missä ei sitä koplea oo, mut... Joo. Mä näin sen kohan, missä ei oo koplea. Mähän tää on hauska. Mä luulen. Se oli jossain tällä kohdalla. Ei tässä! No, onneksi tää ei oo kovin vaikee tää kenttä. Joo, ei se niin ollut... muuta, mutta tässä... Ei se ollutkaan toi kohta. Eikä tää on niinku... Niin kusipäämä... Kusipäämainen. Minä osaan puhua. Mä löysin kukkaruukon. Ootko sä vielä selville, kuinka monta niitä on? 7. Ei, se on ollut vissiin melkein joka kentäs. No... Tyyli joissain vissiin useampiikin. Oletko sä nähnyt kaikki, kun niitä on keskellä näitä mappeja? Aa. Täälläkin se on tossa yhden vähän leveämmällä kohdalla, siellä on kukkaruukko. Aivan. Musta tuntuu, että se on tuo... Siellä on vasemmalla tämmönen laajempi kohta. Joo, musta tuntuu kohta. Ihan samalta. Sinne mä oon tässä yrittänyt. Joo. Kyllä. Siellä on noita juttuja, okei. Okay. Mitä siis olekaan niin vittumainen, mitä mä ajattelin. No tavalla. Yritäpä osua sinne. Tipahin kukkaruukun päällä. Rikoit sä kukkaruuku? Oot sä hei kukkaruuku? Mä en pohta itteni. Ei saa rikko mitään nyt, ei rikota. Pidetään ehjänä. Mä rikoin jotain. Eikö sitä kenttää saa rikko?
Kentasaarikko, onks TNT? Mä pystyin muuten kävelemään äsken kuolleen. Okei. Okay. Zombi, me pois. Mä olen zombi. Mä olen zombi. Mä elävänäkin mä olen zombi. Elävänäkin olen kuollut. Okei, se kuulosti tosi synkältä. Itse asiassa nyt kun... Niin lähellä! Mutta niin kaukana. Tuli varvasta taas siihen taas. Ei! Oikea jalka otti pikkusen tuohon kiven reun, kun se... No, nyt en edes nähnyt tuota. Koska olen soke... No niin, tää on synkronoitua putoamista nyt sit vaihteeksi. Synkronoitua. No ihan samaa matkaa pudotti, paitsi sä olit vähän painavampi ja putosit nopeammin. Mitä? Ei kun itse asiassa sä olit virtaviivaisempi, koska eihän painolla ole väliä. Mut ei tää oo tyhjiö kylläkään. Joo, en mä tiedä. Mä opiskellut liikaa fysiikkaa välillä. Paitsi fysiikkaa ei voi koskaan opiskella liikaa. Kaikki fysiikan opiskeleminen on liikaa. Hei, mä putosin siihen juttuun. Mutta guess what? Mä asuin ensin siihen reunasi. No. Mä putosin jo veteen, mutta... Näin kävi mullekin. Ja uudelleen. Onkohan siellä jossain tuolla toisella puolella joku semmonen? Todennäköisesti siellä jossain on, mutta se et missä. Mä hyppää tästä. No, se ei hirveästi auttanut. Au. Come on! Hipp! Hoppans! Onks se... Onks nää jotain muut koko appleja täs? Tuntuu olevan kopleja kaikkialla. Kopleja kaikkialla. Mä en näe tommosia asioita niin hauskana. Millasia? Nyt meni ohi. Et laittaa jotain muuta tonne väliin. Niin, se on ihan perseestä kusipäisyyttä vaan. Hän oikeesti niinku... Se juoksu ei toiminut. Se jutu juju ei pitäisi olla se. Sä voit tehdä mapin paljon muullakin tavalla vaikeammaksi, mutta siis se et toimi. Niin, mutta sitten sä laitat sinne sen yhden jonkun muu, mihin sä voit osua. Se niinku... Tätä ei ole mahdollista selvittää ilman kuolemia tätä peliä. Hmm. Mun mielestä se aina pitäisi antaa mahdollisuus. Mahdollisuus siihen, että pystyy vetämään kuolematta. Niin, mutta tässä sulla ei ole mitään. Sulla ei ole edes mikromaalista mahdollisuutta siihen. Että sä voisit arvaa, että joo, täällä on varmaan kopleja kaikkialla. Mm. Niinku, kuka tästä nyt ensimmäisenä lähtisi kokeilemaan tuonne vasemmalle? No se on varmaan toi. Niin, ja kuka sitten ensimmäisellä kerralla osuu siihen. Niin. Ei se niinku... Tää on vaan ihan typeryyttä. Mm. Et joo, dropper 1 ja 2, niissä on oikeesti jopa mahdollisuus vetää sinne ilman kuolemia. Minä en siinä onnistuisi varmaan ikinä. Ei varmaan minäkään, mutta se on mahdollista. Niin. Tässä taas ei sulla pienintäkään mahdollisuutta selvitä tästä. Katsotaan, mä en oo koskaan vissi onnistunut 200 kuolevaan pääsemään. Ei kun taisin meidän dropper 2 päästä. Taas siellä joku leikkaa ruoho. Se jo loppuu hetkeksi. Ota tuo menee noin lähelle. No niin menee. Ei kun se hipasee siihen. Ei mitään, ei tää ei niinku... Mä nyt pikkuhiljaa alan taas menettää mun toivon tästä kentästä. Ai aika vauhillakin. Oh. Perhana, jos tuota ei ollut, olisin varmaan päässyt sen. Mä nyt unohdin, mitä mä äsken vetäisin tonne niinku kohtalaisen alas hyvin. Mm.
Ei! Eikä se mene. Alkakaa mä vaan rasittavaksi. Vois mä luovuttaa? Et. No jatka hyppimistä. Et ees tiedä kuinka helma taas oli. Joku puol kantavää otti vähän siihen kiveen siinä vieressä. Ok. Tää peli on realistisuus. Puto 232 blokkia, puto yhden syvään veteen. Joo, ei sun mitään. Ei edes jalat mennyt poikki. Oikee elämä. Kokoin poikki meneminen on siinä se kokeen... Perkelee! No sehän se on. Niin lähellä, että olisi päässyt. Sehän se jalkoja poikki meneminen on. Joo oikeesti, niinku tällä videolla taas niinku pikkuhiljaa näkee, kun mun motivaan laskee tähän peliin. Mä pikkuhiljaa ajaudun johonkin mielenvaurioon tässä pelissä. Mä moi, sama kohta. Moi. Nyt vasi. Joo. Vasin taas kukkaruukku. Et siellä sinne mahdu. No mitä helvettiä? En odottanut tuota. No. Mitäs mitään synkronoitu hyppyä, toinen lyö toisen sinne? No ja sehän ihan varmasti onnistuu, koska jompikumpi kuolee kuitenkin siinä matkalla. Voidaan me yrittää. 3-2 no niin. No niin. Ei me kuole. Me ei siihen kuolis. Ei tää onnistu. Mun Minecraftin logo on erilainen ja mä en pidä siitä. Täh? No siis tuossa on tommoset jotkut niinku tavalla VA-ST-näppäimet tuossa niinku Minecraftin logon tilalla sellainen. What the fuck? What? No en minä tiedä ihan oikeesti. Hmm. Mun koneella on joku syöpä vissi. Oh, yeah. Se on toi saakeli Discord. Tietokoneiden syövä. Mä oon pitkään onnistunut. Ei kun, joo, okei, ehkä mä nyt lopetan. Se on toiminut ihan hyvin. Niin, saakeli. Oh-oh. Onkohan täällä jossain syöpän kohta, vai pitääkö oikeesti... Pitääkö se oikeesti mennä tuonne? No, en mä tiedä enää. Ei sen puolella, että mä välittäisinkään enää tässä vaiheessa. Mm. Se on vaan niinku... Mulla saattaa mennä vähän moti. Okei. Okay. Jei, mä pääsin! Todellakaan en siis kusettanut. Okei. Okay. Mä oon tää alhaa. Ja kyllä se on muuten, se on vaan tää vasemman puolen reuna, missä on ei oo kopple. Joo, kaikkialla muualla on kopple. Ja täällä on kukkaruu. Jaa. I'm curious to see if you did it the hard or easy way. Anteeks mitä? Oletas mä etin sen helpon reitin. Täällä on tietysti joku. Okei, oppi. Hmm? Jos näet missä mie oon. No, tässä on kolme blokkia mihin sä voit hypätä. Ja se on siinä reunassa mistä hypätään. Niin vittu sä. Okei, siellä. Joo, tässä kohdalla. Mä oon nyt se keskimmäisen kohdalla. Tässä on Prismarinää. Tää on niin sanotusti the easy way. Niin kuin mä alun perin veikkasin, että tää kenttä olisi tehty. Moi. Mä sit en todellakaan kusettanut ja hypännyt 2 kertaa GM1:ltä tää alas. Ette toki. En missään nimessä. No, eteenpäin. Oh god, sieniä!
Mun lagaa! Jumala, mitkä lagit. Heitti jonkun niinku 12 FPS, kun hyppäs tähän alas. Mikäs kusi pääsyy siinä? Siinä on joku yksi blokki, mihin pitää osua. Ei. Vaan. Slime blokki, jonka päälle pitää hypätä. Joo. Mä näen sen slime blokin sijaan, niin voi vähän turhan myöhään. Maailma! Rendanu! Sama ongelma! Oh my god, se mulla lakaa ihan hulluna näitä sientä takia. What? Mit? Mulla ei. Siis mun putoo FPS, nyt pakko kattoo. Joo, 42, 25, 27, juu terve! Tää ei oo. Mä hyppäsin silmien blogista ylöspäin taas. Panna space pohja. En. Cobblestone! Kai tässäkin on kopla, joo. Älä kuole. En kuollu. Trollolo. I have bad feeling. Jan tai. Mä tiedän nyt minne pitää mennä. Siitä slideblogista pitää hypätä ylöspäin. Jaa, eli mä tein niinku alunperin oikein. Sitten sä hyppäsit sen slimeblogikin viereen siihen. Niin. Joo. Mojang, milloin te korjaatte nää slimeblogit? Miten niinku korjaatte? What? No siis slimeblogin päälle jos hyppää. Joo. Siinä on bugi. Miten niin? Mikä bugi? Bugi. Semmonen bugi, että jos hyppäät sen reunan päällä. EN MÄ OSUSSI! Elikkä se ei pomppaa sitä slime-blokin reunasta. Sun pitää osua ihan sen keskelle blokkia. Okei. Okay. Mä pääsin tän läpi ja tuu vaan tänne, mä ootan. No mä yritän, mä kuulen äsken melkein pääsin. Odottelen tässä, kun Juitsi tulee. Mun jäi puol HP. Et lyö! Onks nää koplee? En lyö. On. This fucking game. Honestly. Mua vituttaa, kun mulla on 25 FPS, niin tää on aika tuskaa tällä hetkellä. Ja taas mennä. Paskakone. Nyt on taas 120 FPS, mutta sillä vaiheessa, kun mä hyppään tän ekan kerran, niin... Mä menin ton päältä. Niin menitkin. Se on koplastainen, mutta mä en kuollu siihen. No, mitä vittua ton shifti on tehnyt ton Janno? Orange? What? Okei, okay, pitää hypätä oranssilla täkköön. Mistä sä niiluit? No katoppa ne isolla kirjoitetut kirjaimet. Au, orange. Ei hemmetti, mikä tää lagi on. 20 FPS. Ai niin, ne on varmaan ne partikkelit. Vakaa 60 FPS. Missä mun V-synkki? Otetaan se pois. Mulla on 120 FPS. No mä tiedän, mun näyttis vissiin vetelee viimeisiä tästä. Se otas jotenkin... Moni kerran niin. Näyttis väärästä tota PCI-portis. Se oli jotenkin niin, niin epätoivoinen ääni. Mihin mun pitää osua? No ja maailma ei rentä. Tähän lätäkköön millä? Siinä on koplee. Siinä on oikee, siis... Släbi. Nää. Siellä lukee selvästi oheessa orange. Moi. Oranssi. Noni. En tiedä. Onks mun joku ohjelma päällä, joka syö mun prossuun? Aitaanko mä katon, mitä mun Steam-update... Joo, mun Steam-update on. Okei. Okay. Okei, okay, no nyt se on completed, joten nyt ei pitäis lagaa enää. Niin. Oho. Or not. Or maybe die in a blast of awesomeness. Mä en oo vaan puhu! Jee, siellä on yksi ainoa slime-blokki. Tän vihreiden keskellä. Kyllä. Ja se ois tuolla. Hyvä, mä vaan luovutin tossa siinä vaiheessa, kun mä näin se sellaan. Jaa, se on tuolla. Kiertää vaan tonne taakse, niin... Niin mä teen. Pääsee nopeasti.
En mä tehä nyt lagaa taas ikävästi. Mikä syö prossua? Pakko kattoo. Ei mikään syö mun prossua! No vittu, hyppääpä nyt, kierrä se ympäri ja hyppää keskelle. Lagaa! Siis en tykkää. Oi voi voi, hanki parempi kone. Mä osuin siihen reunaan. Se on mukavaa, eikö ookin? Joo. Hanki parempi kone. Ei, mulla on rahaa ostaa nyt tommoset 98 TI:t. Muuten meillä on ihan samanlaiset koneet. Päätä sulla on vähän enemmän keskusmuistia. Niin. Mun keskusmuistit on käytetty vaan puolet. Mä osuin taas siihen reunaan. No paljonko sun Minecraft saa käyttää sitä? 4 GB. No sitten ei pitäisi olla ongelma. Oliko se 4 GB? Ei se itseasiassa oo. Mulla on väärä profiili, mun Minecraft saa käyttää gigan vissiin mun muisti. Ehkä ihmeeltä siellä alkaa. Niin. Juitsi, se ei ole niin vaikeaa. No kun mä asun sen reunaa! Hengitä syvään! Joo, mä hyppäsin liian aikaisin. Mä hyppäsin liian aikaisin! Ja laita kaikki ilmat pihalla. Hyvin vitus laimua. Juitsi! Joppi! Soitan nyt edes. Mä koitan, joka hypy oli ihan täysin. Mä siis spacepohjassa. Mitä? Spacepohjassa siihen. Miks mä spacepohjassa haluaisin hypätä? No koska sitten sä et hyppää korkealle. Niin, mä unohin kiertää. Mitä? Juitsi, juitsi, koitan nyt! Jaalas, ei möppäs liian aikasi! Oma, otin screenshotin vahingossa. Mitä vittua?! Osu slimeblokkiin, sinko ilmaan, kuole! What the fuck? Hyvin sulla menee. Mä haluan tietää, mistä nappumilasta mä pystyn ottaa just screen... F2-kone. Oi, mä putosin! Mene, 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 mene! Mä heräsin tänään 8. Sitten mä kuvasin heti siinä aamulla 3 videoa. Se oli hemmetin hyvä idea. Noni. Good for you. En mä tiedä, kun ei mun ajatus toimi, kun mä olin juonessa kahvia. Ai mä unohin painaa sitä spasea. Noni. Nyt tule. Jos sä tässä epäonnistut, niin se on kyllä semmonen lahjakkuus, että... Hyvä. Ei mitään raportista taas siut siitä! Uskut, että jatketaan tästä seuraavalla kerralla. Joo. Jos juutsi saisi jopa hypittyä alasasti. En. Eikö? Ei, ei! Miten sä osut mun kahdesta? Ei, mä pääsen alasasti! Mene! Oi vittu! Hehehehe